erittäin loistavaa päivää, hyvät naiset ja herrat. Nyt se on täällä, nimittäin Soma. Mä oon ollut ihan sairaan hypeissäni tästä pelistä. On vieläkin, mutta sattuneesta syystä hiukan vähemmän, koska nyt täytyy oikeasti pelata sitä. Mä tossa noita asetuksia sähläsin, pitäisi olla kaikki suhteellisen ok. Tää on tosiaan Frictional Gamesin uusi peli. Aikaisempia pelejä heiltä on muun muassa Amnesia, The Dark Descent ja Penumbrat, jos on tuttuja pelejä. A Machine for Pigs ei ollut itse asiassa Frictionalin tekemä, pelkästään julkaisema. Vaikka siihen sarjaan kuuluukin, mutta hei. Mitä jos aloitetaan vaikka uusi peli? Ei tullutkaan mitään lisäkysymyksiä enää sen jälkeen. Onko toi sydän vai mikä tuolla pumppaa? Tuleekohan tää latausikkuna tuohon nauhoitukselle? En tiedä. Nois amnesioissa ei silleen hirveästi tullut. Tai no joillekin tuli, joillekin ei. Mulla ei ikinä tullut. Reality is that which, when you stop believing in it, doesn't go away. Philip K. Dick. Are you okay, Simon? I think you're bleeding. Oh, that's nothing. It's just my brain can't stop bleeding from the accident. Kuulostaa aika hyvältä, jos aivot ei pysty lakkaa vuotamasta. It's green. Ashley, I need to tell you something. Simon, please don't make this I'm gay. No, it's not like that. Why now? Who's David Munchie? Why is there never enough time? For what? Se olikin vain paha unta. Loppu. Noniin hei, vasta siihen puhelimeen. Olipas hassu tommonen käsikursori. Yeah, that's me. My name is David Munchie. We spoke earlier. The brain scan. I remember. Are you all right? Yeah, just a bad dream. Are we still on for today? Voit sä nousta? That's why I'm calling. Et voi. I wanted to remind you to drink the tracer fluid I sent you. It'll help. Mitä se on niinku nukkunut farkut jalassa ja Don't worry, I got it. kengät? Okay, great. Onko se vaan päiväunilla? Okay, see you soon. Noniin, nyt noustaan. Aivot tulee. Oliko toi niinku joku autosave, jutska, kun toi aivot tulee? Nyt onpas lagista. Hey Simon, it's Jesse. You working this weekend or what? I knew there was something you were doing. Was it this weekend or next? Joo, joku aivoskannaus oli. Love you, miss you, mean it. End of messages. I swear, that guy has the memory of a goldfish. I even sent an email to remind him, didn't I? Ei oo mitään suomea tossa Tracer fluid. listassa valitettavasti. Niin tuli tästä Mä en muista, mä oon siis nähnyt tän fontin jossain jossain kun on jotain thumbnailia tehnyt, mutta tuli ihan mieleen BioShock tästä ja sattuneesta syystä ollaan myös Atlantin alla. Ai, joo, melkein heitin sun järkkärin sinne lattialle siitä vahingossa. Aika kivoja objektiiveja sulla, ei mäkin voisi ottaa tällaisen. Saanko mä joo! Ei hakata sitä siis seinään. Se on sellainen kahvikupista otettu kuva ja sitten tommonen maitotölkki, mitä lentokoneessakin aina saa. Missä pelissä oli tällainen, oliko se mikä sen pelin nimi on? The Order 1886 vai mikä se mahtaa olla? Siinäkin on tällainen niinku ihan hyödytön. Mitä tänne? Siis mä en ymmärrä tätä mekaniikkaa. Mitä täällä niinku, onko täällä joskus jotain täällä takana? Tai jotain, että sieltä löytyykin joku piirros jostain peniksestä tai jotain. Siinä joku torakka. Et jälleen kerran ei ole takapuolella mitään. Mistä tää näyttää hirveän jotenkin niinku tutulta maisemalta, että varmaan jostain niinku Tukholmasta tai jotain. Kun eikö Frictional ole joku ruotsalainen yhtiö. Sielläkään ei ole mitään terveisiä taustalla. Saanko mä... Joo, tolleen. Valokuvausohjeet. Muistikortti löytyy. Noita ei pysty hiplaa. Pistä siihen silleen nätisti. Ettet hukkaa sitä.
Siinä on tuolta Munchilta, jonka kanssa just vissiin puhuttiin puhelimessa. En muista enää. Oh, I forgot to hit send. No voi hitsi. Onpas noloa. Joo, luetaan tää ensin, että mitä sä oot oikein tänne kirjoittanut jotain hirveät tunnustuksia. Noniin. Sendataan se jo, kyllä se varmaan voi mennä. Better late than never. No niinpä. Yeah! Onks tää mitään muuta? Noita ei pysty klikkailemaan. Mikä ihmeen kone tällainen? Simon Jarrett. @email.net. Hyvä, oho. Ei tuolta pääse pois. Mistä mä pääsen pois tästä? Tosta noin. Hiiren oikeasta painikkeesta. Joku drafti on. Täällä oli hei kääntöpuolella. Tommonen surullinen, onks toi joku Binding of Isaac henkilö? En tiedä. Sitten tossa oli jo hirveän monta varvasta, jolla kuulla on ollut tuolla ylhäällä. En kyllä saa tosta kirjoituksista siellä. Mä oon muutenkin aika huono lukemaan kaikkia ihmeellisiä käsialoja. Get well soon, love mom. Se on aika ihana kortti. Potkimme roskista. Mites on? Oho, sitä keikkaa. Heitten roski. Siellä oli jotain. Vitsi mä osaan. Pystyykö se menee? Joo, kyykkyy. Oho, avasin verratkin vahingossa. Hope it's a good one. Vähän siisti peli tää. Tää on niinkun real life simulator. Voit potkia roskia ja kaikkea. Pistää näin tänne takaisin. Hirveä lagipiikki tuli siinä. Mihin se toinen roska meni? Eikö se ollut 2? Tuolla niitä vaikka muille jakaa. Sä oot niitä sinne heitellyt. Hei, sulla on roskis ihan tossa vieressä. Tai sit jos sä et halua heittää niitä minkä muualla kuin tonne jalkois, niin ehkä kannattaisi siirtää se roskis sinne. Tuolla alla on yksi. Mut mä en kyllä saa sitä sieltä millään pois. Japanimation. Bigger than ever. Eiku se... Siitä... No alta olisi halunnut, mutta ei kai sitä pysty. Eiku... Ota se siitä. Mikä on tämä? Toistiko sen lähemmäskin? Ai se oli tommonen penaali. Downtown accident kills young woman. Hei, me just nähtiin unta tällaisesta accidentistä. Joo, siinä on hei meikäläisen nimi tossa. Ollaan siis 26-vuotias henkilö. Ja meillä on permanentti brain damage. Hyvä tietää. Miten niinku... En mä tiedä. Nyt pitääkin varoa, etten sanoa mitään hirveän poliittisesti epäkorrektia nyt. Eiku, pistä se sinne... Vitsi kun mä osaan käyttää tällaisia. Otat sen sieltä silleen nätisti, ettei se nyt... Ei sitä. Ettei se nyt trökää siinä vastaan. No niin, just tolleen, että saadaan tääkin. Täältä auki. Haluatko se tulla auki? Ei se halua aueta. Ei sitten. Täälläkin on vielä jotain ihmeteltävää. Kaunis merimaisema. Ihana juttu. Onko tässä niin kuin herra Simon Jarrett ja sitten ei mitään tietoa kuka? Varmaan se, joka siinä accidentissä sitten kuoli. Laboratorio joku sopimus. Meet and Greet. PewDiePien kirjajulkaisu. Hirveä penisotos. Ja ihanaa. Pistää ne vaan auki. Tulee tommoinen mukava tunnelma. Ei kyllä vaikuta yhtään niinku kauhupeliltä vielä tässä vaiheessa. Mielenkartoitusta. Widely praised as one of the most comprehensive yet accessible texts about the anatomy of the human brain, its function, and our perception of consciousness. Find out how your brain is dependent on its body, why the brain is simply not a computer, and a multitude of other interesting facts that will make your head spin.
This edition also includes 2 new chapters about the development of the brain and how it affects our behavior in different stages of our lives. Lukisin. Aika jätetään tunnelmavalaistus. Massive Recoil. Tääkin on joku tommonen onnettomuusaiheinen elokuva varmaan. Tuli vähän semmonen fiilis tosta. Right. Watching TV gives me headaches now. Thank you, brain. Ei sit katsella sitä. Yellow. Hienoa nykytaidetta. Missä sä oot jumissa? Aika ilmavan hypyn teit kyllä siitä. Hieno homma. Sulla on tällainen tosi amerikkalainen imuri. Mullakin on yksi tällainen, mutta en mä oikein tykkää siitä. Jotain lumberjack-shirttejä sulla siellä on. Siellä on farkkulaatikko. Täällä on pikkupöksyt. Enkä oikein osaa sanoa mitä tossa on. Saadaanko näitä irti täältä? Ei saada. Niin kehittynyttä ei oo. No, otas nyt sitten. Tästä tulikin joo. On muuten ihmeellinen asunto, siis tästä voisi niinku varmaan tehdä yhden jakson kokonaisen tästä asunnon ihmettelystä. Mitä sä oot taas heitellyt tänne lattialle? Ja pöydälle nätisti laitat sen siihen. Siis kuinka iso maha sulla on, että sä et päästä tän lähemmäksi tätä pöytää? Classic cheese siinä taitaa lukea. Oot kyllä epäterveellistä ruokaa vedellyt täällä varmaan, jos sulla on joku aivo ongelma, niin ei varmaan tee hirveän hyvää sille. Tai mistä mä tiedän. Rasvaa aivoihin, niin se parantaa kaiken. Nothing but fast food. Should buy something healthier on my way home. No niin, justiin ajattelin ihan sama asia. Se on varmaan jotain majoneesia. Sitä. Et saa sitä lähemmäksi enää. Toi vihreä osasto näyttää kyllä erittäin ällöttävältä, pistän sen tulee väärinpäin. No siinä on varmaan joku kaali, se ei kyllä ole fast foodia. Nyt oiskö? Voisin ottaa itelle pannupizzaa. The Paste. En söisi. Siis mikä tää on joku sen lempiruoka, se on 3 tällaista. Odottamassa täällä. Etkä oo tiskannut. Voi jumaleissa. Mikä ihme uuni tollanen on? Hei! Ootteko pistänyt folio mikroaaltouuniin? Aika jännän näköistä. En kuitenkaan suosittele kokeilemaan välttämättä, mutta uskokaa mua siitä, että se on jännän näköistä. Wow! Plus plus plus. Mitä se mahtaa olla? Et jaksanut hirveän kauas heittää, vaikka se oli... Tai no ehkä just sen takia ei lentänyt kunnolla, kun se oli tällainen kevyt jutska. Ei oo jalkoja tässä pelissä. Vaikka oli kyllä tossa, kun istuskeltiin siinä sängyllä. Sitten jalat hävisi johonkin. Missä on valot? Valot pois hei ennen kuin lähdetään täältä. Noi, verotkin olisi voinut laittaa kiinni, mutta ei laita. Ai jaa. Missä se mahtoi olla? Missä meidän fluidi on? There it is. Noniin. Löytyyhän se. En nimittäin huomannut, että tuossa oli tollanen ovikin. Olisiko ollut aika ihmeellistä, jos ei olisi ollut ovea. Siis vessaa tarkoitan.
asunnossa. Feels Kyllä like sekin olisi milk. outo, jos se olisi ovea asunnossa. It's like sucking on a penny. Ihanaa. Vedit sä sen koko pullon kurkusta alas? Onko meillä peilikuva? Ei kyllä, hirveästi. Siis nää on aivan uskomattomia nää nykyään pelit, kun... Siis nää kaikki fysiikat. Ja sit se, että voit niinku nostaa vessanpöntön kantta. Mä en voi ymmärtää. Ei mun lapsuudessa. Kyllä on eri maailma tämän päivän lapsilla, vaikka ei oo vuosia kulunut kuin joku 15. Okei, astuttiin niinku meidän asunnosta suoraan tänne johonkin metroon. Onks tällainen Osgood oikeesti olemassa vai? Mä vaan keksitty. Taas joku soittelee. Ei ollut sama tyyppi. Jesse, Hey, Simon. I got your email. Just wanted to wish you good luck and let you know I got you covered. thanks. I should be able to come to the store after the scan. Don't Thanks, sweat it. I got mate. Matt and Chris help me out. Maddie from SNL? Guess you didn't hear? He's coming in full time, working the comic section. That's Ashley's job. Yeah, well, you know. Forget it. Not doing her any favors by leaving an empty spot. Not like she's coming back. Well, good luck. Hope they find a way to reverse the whole, you know, dying thing. Dying thing? You're the worst support ever. What should I say? I'll see you later, Jesse. Don't burn the place down while I'm gone. Over and out, buddy. No ei sitä hirveästi tunnu haittaavan se, että se on kuollut siinä onnettomuudessa sen kanssa. Ainakaan ei kuulosta hirveän murheelliselta. Ehkä se johtuu siitä aivojutskasta. Tai sit tyyppi on vaan ihan perseestä. Hello? Dr. Munchie? Hello. Mennään vähän siikaa. Saaks valoja päällä? Kyllä saa jo. Nyt tuli heti Where is paljon everyone? mukavamman Thought näköinen. this place would be busy. Tsekkaillaan vähän niiden koneelta. Paul, where are you? We've got a few hours. I got hold of Simon Jarrett. Let's do this. I saw your laptop in the reception. Are you already there? Call me a sap. Joku kyllä kolistelee siellä jossain. Ups, ei tosta. Tai muuta ei pysty kyttää. Kai. Oh? Aika köykäisesti heittelet sitä tuolia siinä. Ketää? Ai se oli toi keskusyksikkö. Ups! Miten sä nyt tonkin onnistuit potkaseen? Ei sitä nyt siihen voi jättää silleen. Sitten sen siihen nätisti. Noniin. Onks täällä muuten mitään? On muuten tosi kohteliasta vaan täällä niinku jossain vastaanotossa tutkailla paikkoja. Se oli kynä. Ajattelin, että se on joku neula. Trial and error. Put your scalpel away. The brain can heal itself. Niin varmaa. Joo, ei siellä ole mitään ihmeteltävää. Jee. Onneksi toi Munchie ei ollutkaan mikään spiritual healing jätkä niin kuin ensin antoi ehkä olettaa. Hyi helvetti, mikä maalaus on. Tuollaista halua katsella. Mennäänkö vaikka tänne? Eli ei kyllä ole mitään koodia tähän.
1, 2, 3, 4, 0, 0, 0, 0. Ei taida onnistua. This is the place, right? It must be. Let's just call Machi real quick. Great. Got his phone turned off. No totta kai. That's okay. I can figure this out. Niinkö meinaat? Täällä oli hei jotain. Älä potkista roskista. Jotain juttu oli. Oliks tässä? Eiku täällä? Okei, se on jättänyt notin sinne. Johonkin. Siitä koodista. Juman kautta. Ei siellä ole kyllä mitään. Nyt vähän aurinko paistaa kyllä ikävästi. Oottakas hetki, mä laitan sen noi. Mitkä ne on? Juskatkin. No niin. Mistä täällä voisi olla note? Kuitenkin joku salateksti jossain. Että auringonvalo pitää heijastaa johonkin peiliin ja sitten sieltä näkyy Jeesuksen kasvot, jotka silmillään kertovat, miten koodit menee morsettamalla silleen blinkkaamalla morsekoodia. Tuoli voisi lähteä nyt johonkin pois tieltä. On niin turha täällä. Tule tänne. Tule vaan. Noin. Syytä niin jo, kiitos. Tällä meidän sankarilla on niin iso maha, että se ei hirveästi mahdu mihinkään pikkusiin rakoihin. Haluatko tunkea tän johonkin? Vaikka tänne sitten. Ei. Et halua pistää. Ei sitten. Tos kyllä lukee 2501 vai mikä tossa on toi. Kokeillaan sitä vaikka. 2501. Yeah. Hyvää päivää. Onko kukaan kotona? Press and hold. Moving to run. No se on varmaan shift mun kameraan tossa edessä, mut... Jee, nyt tulee jo näin aikaisessa vaiheessa juoksemisharjoitus. Ei ole hyvä merkki, tosin... Eikö ne ole Frictional-peleissä aina mahtanut tulla silleen ihan sen alun jälkeen? Tää on jos liinasin. Joku supernova, en tiedä. No niin, mitäs täällä pitää juosta karkuun? Kukkutiluru. Onks meillä muuten... Mä katsoin tuolta keybindingeista, että on joku niinkun... flashlight. Niin ilmeisesti tässäkin on tosiaan tollanen... valosysteemi. Täällä on joku Matrixit menossa, en mä tiedä. Mikä sen vilkku? Tuoli bugaa. Hienoa. Latas jotain. Jonkun monsterin sinne käytävään, kun tullaan ulos täältä, niin tulee hirveä buu. Vaikka emme kyllä nyt vielä olla siellä Patos kakkosessa, vai mikä se oli? Ainakaan tietääkseni ei menty Atlantin alle missään vaiheessa vielä. Ai niitä ainakin saisi valo, voi herranjestas. Se on purakone, semmonen Hitachi. Mikä tää masina on?
En tiedä, joku aivoskanneri. En mä tiedä. Pitäisikö täällä sit jotain tehdä? En mä tiedä. Ihan sen. Lähdetään pois, tuun takaisin jos tarvitsee. Valot jäänyt päällä, mutta ei voi mitään. Sitä ei ehkä saa auki. Joku kipitteli täällä. Täältä löytyy tyyppi. Oh, hi. Didn't hear you come in. Simon Jarrett, right? Dr. Yes, Munchie? sir. Well, it's just Mr. Munchie, but I'm working on it. Actually, you're helping me right now. Is this part of your thesis work? Yeah, it's a study I'm doing with my colleague Paul Berg. We hope to design a gentle way to work with brain reconstruction to help people like you. Oh, did you take the tracer fluid? Yes. Kyllä se tuli Yes, I did. otettu. Great. Well, we can start whenever Melkein you're kyllä ready. unohdin, mutta hyvä, että ei Simon halunnut lähteä ulos asunnosta ennen kuin se oli otettu. What exactly are we doing? We're going to do a scan of your brain. Then we build a computer model of it and bombard it with stimuli. The program will help us to quickly iterate your treatment plan until it's fully optimized. In short, develop the perfect treatment for your condition. So it's not just a study, this will actually help me. I should hope so. Otherwise, this would be a huge waste of time. Sanois muuta, hehe. Noniin, mitäs tehdään? Törkkäät sä mut johonkin laitteeseen. Tännekö mennään? Please, have a seat. Oh, thank you. Thank you, good sir. That's very kind of you. Nyt olemme Animuksen sisällä ja kohta Desmond Miles hyökkää sinne eteen, no ei All right, sentään. let me just get this out of the way. You are Simon Jarrett, correct? Edelleenkin kyllä. Out of Canada, Munchie. Born 1988, July 16. Right. Flat neurograph. Version. Ääni muuttui ihan tommoseksi Good. All files in robottimaista. hurt. It's just a scan. It'll hurt about as much as getting your picture taken. Indians thought cameras would steal their souls. Is that so? Well, let's hope they're wrong. Ready? Say cheese. Tapahtui valaistuminen. What happened? Hello? Mr. Munchie? Nyt on tapahtunut jotain kamalaa. Päästäänkö me Did tästä? something go wrong? Päästään. Joo. Tuolla kun kaksosveitä This isn't funny. paino niin tolle hauskasti nousi, mutta joo, tähän voisi jättää nyt tän. Onks meillä jo flashlight? Ei oo. I'm not supposed to put myself in. Sun kamera oli noin laginen, en tiedä. Mutta niin joo. Tähän kohtaan voidaan jättää tää eka episodi. This is kind of Toivottavasti stressing me out. tykkäsit. Ei ollut hirveän kammottavia meininkiä vielä. Mutta nyt rupeaa Simonia stressaamaan. Anyone? Nyt paljon se ja silleen pistetään episodi poikki ennen kuin se ihan sekoo tossa. Kiitos hirveästi kun katoit. Me palaillaan taas seuraavan Soma-episodin parissa. Se on moro!